Me suomalaiset tunnemme sinut huimanpäisenä taitolentäjänä ja tanssijana, mutta millainen automies Sami Saikkonen oikein on? No automies on semmoinen, että auto on ollut mulle niin kuin käyttötavara. Mä en ole koskaan ollut niin kuin erityisen innostunut autoista. Mulla on lentokoneet ja moottoripyörät ollut se, mikä mä oon sytyttänyt. Se on ollut auto. Mulla on ollut vähän niin kuin, mulla on niin kuin ranskalainen suhde autoilu, että auto on käyttöväline, jolla saa siirrettyä kivoja asioita kivoista paikoista toiseen kivaan paikkaan. Siviilissä sä ajelet vanhalla Mersulla, mutta tänään koeajan vuorossa oli tuommoinen kohtuullisen upea Bentleyn urheiluauto. Millaisia ajatuksia Bentley-tuotemerkki sinussa herättää? No, Bentleyhän on legendaarinen merkki. Kyllä mä sen verran tietysti autoja tunnen ja olen niitä seurannut, että moottorimiehiä nyt kuitenkin lapsisesti ollut siinä mielessä, niin onhan Bentley semmoinen suuri legenda. Ja tavallaan tavoittamaton, koskematon, joka ei niin mun elämäni, mun tulotasolle ole koskaan kuulunut. Rolls-Royce Bentley. Kyllähän tämä oli hieno kutsu saada tänne. Ekaksi mua tietysti vähän jännitti, kun siinä on nykyaikaa, tekniikkaa ja kaikkea. Näitä autoikin täytyy nykyään käyttää niin kuin lentokoneet, mutta niihin täytyy oikeasti tutustua ennen kuin lähtee ajamaan. Mutta älkää äkkiä, mä pääsin ihan tuossa heti, kun pihasta lähdettiin ulos, niin ihan sinuiksen kanssa. Sitten mä saan hirveän hyvän ajoasennon ja onhan toi nyt ihan, on toi hieno auto, miten mä olen koskaan ajanut. Ja se näkyy kyllä naamasta varmaan. Ja kiva ajaa siis, että ei kyllä. Nyt tässä vaihtaa vaan tuonne sijoituspuolelle, niin ehkä mä tommoinen sitten saisin, mutta ei suomalaisen showbisneksen tommoisiin rahoihin pääse käsiksi. Ellei sitten ole nyt joku keikki, mutta kun en ole teatterilainen, olen niin No nyt oli liukas keli, mutta kyllä mä sen verran pistin sporttiasetukselle ja koitin, ja tuossa on 4 vetoa, niin kyllä se huomasin kiihtyvyydessä. Että on toki toinen painava auto. Et mulla on itse ollut sportti, Renault Clio Sportti, mikä 200 heppanen, tuon 1000-kiloinen. Se oli niin siihen niin tottu, että moottoripyörällä mä oon tottunut aikamoisiin kiihtyvyyksiin. Niin ei toi silleen niin kädestä lähde, tai ainakaan siitä. Mutta kyllä se tottumattomalle se voi olla yllätys. Tietysti sit, kun lenskareiden kanssa ajaa matalalla ja kovaa, niin se sitten siihen tottuu siihen nopeuteen. Mutta hirveän miellyttävä auto toi oli ja sellainen, että olisi ollut hauska pitää toi niinku jotain pitkää retkeä varten. Sä oot taitava taitolentäjä. Voiko tuommoista taitolentämistä ja tuommoista urheilu Bentleyä jotenkin verrata toisiin? Voi, siis nehän on samaa lajia. Siis mehän ajetaan niitä lentokoneita ja taitava taitolentäjä, niin meitä on kaikenlaisia. Et en mä tiedä, mä olen taitava, mutta pärjään mä siellä ja tykkään siitä ja opetan sitä. Niin onhan se auto ollut ihan sama laji. Siis se on aikanaan, kun nehän kehittyi samoihin aikoihin. Auto toki vähän ennen kuin lentokoneet, mutta autoilu, moottoripyöräily, purjehtiminen yllättävää kyllä on hirveän samanlainen laji kanssa. Ja sitten tuommoinen autohan, tämä Bentley on mahtava, kun tämä on niin kuin mulle tuli hirveän niin voimakas olo, että mä olen taideteoksessa sisällä, jolla mä pääsen ajamaan. Että ne ihmiset, jotka on rakentanut tätä suunnittelua, tämä on kauhean kauniisti suunniteltu. Tätä ei mun mielestä ole vielä piirretty millään grafiikkaohjelmalla, vaan tässä on, tuntuu, että tämän olisi joku ihminen rakentanut mun ympärille. Että se oli kauhean hieno kokemus. Mites toi Bentleyn nahkasisustus ja jalopuu ja se tuoksu, mikä siinä autossa on, niin tekikö se sinulle jotain vaikutusta? Totta kai teki se mulle vaikutuksen, se sisään, kun ne istuu sisään. Ja nyt tämä oli sporttiversio, että se oli, mä koitin sitä sedanimallia, sitä niin kuin perinteistä semmoista samanlaista kuin Rolls-Royce, niin oli siinä sellaista juhlan tuntuu, että lähin ajaa nahkahanskoon, ei niin tarvinnut siellä. Sitten, ja ajamisen juhlaa silleen. Se mua kiinnostaisi, että nyt kun mä uskon tässä ilmailussakin niin hybridi- ja sähkölentämiseen ja hybridilentämiseen, niin toi teholuokka ja sitten ehkä semmoinen ekologisempaa laitteistoa tuonne sisään. Mutta toisaalta sitten taas vanhassa polttomoottorissa, niin kyllä siinä oma hehkunsa on moottorimiesten mielestä tai moottorihenkilöiden mielestä.